Voit lisätä tähän kalenteriin myös omia yksityisiä rinnakkaisia kalentereja. Jos esimerkiksi haluan vanhempainyhdistykseen liittyvää tapahtumaa, valitsen tästä lisää kalenteri ja toissijainen kalenteri. Jos haluan lisätä tähän tapahtuman, klikkaan samalla tavalla haluttua ajankohtaa. Mutta sen sijaan, että lisään sen tähän varsinaiseen kalenteriin, valitsen täältä vanhempainyhdistys, joka oli tämän toissijaisen kalenterin nimi. Jotta saisin vanhempainyhdistyksen kalenterin näkyviin, klikkaan sitä tästä. Näen tässä, millä väreillä eri tapahtumat on merkitty. Jos haluan jakaa tämän kalenterin muille yhdistyksen jäsenille, teen sen tällä tavalla. Menen asetuksiin, valitsen kalenteri. Valitsen julkaise kalenteri ja tässä valitsen, että haluan julkaista vanhempainyhdistyksen kalenterin. Ja tästä valitsen, mitä näkyy tässä julkaistussa kalenterissa. Tämän jälkeen voin kopioida linkin. Kun olen lähettänyt tämän linkin ja muut jäsenet avaavat sen, se näyttää tältä. Tässä siis ei näy mitään muuta kuin vanhempainyhdistykseen liittyvät merkinnät.